tuosta vaikkapa tänne. Jalilla kuorma soittaa. Voi tänne jääkää tänne tehden pesän. Salin äänisysteemi testaamisen ja jos siihen kuuluu vielä, että mä teen semmoisen 5.1 äänityksen. Joo. No, se on sitten taas nyt, miten lanteen mukaan vähän säädellä näitä ajoja. Voin tästä sunnuntaina sataa. Ja mä olin saatu taputtelemaan siellä täällä niin kuin sun sä. Joo. Arkipäivä, aina on musta, työtä työtä vain. Valo vain on heijastusta toisten ikkunain. Sunnuntaitkin joita vuotta, pelkkää pettymystä tuottaa. Mä nyt se myöhemmin. Niin. Ehkä niin, en tiedä. Siellä on vähän semmoisia henriksmäisiä liikkejäkin tavallaan. No joo, siis kato, kyllähän ne tulee läpi itse väkisi. Mä olin edellisessä elämässä Jimi Hendrix. Kaksi kertaa peräkkäin, että lasket vaan uudestaan käyntiin heti, kun on saatu. Ja tähti kirkas luopi heistä valoa.